saman niminen. No niin. Ajaa taksia. Naimisissa ja yksi lapsi. Ja molemmat on 43! Mitä sanot? Kyllä jumalauta grillaa mut kokonaan. Sinä et rupea sen pojan kanssa mihinkään tekemisiä, onko se? Mä haluan nähdä teidän digiin. Oon ihan yhtä jääräpäinen kuin Pirun isäskin. Mä kiellän ehdottomasti. Kiellät minkä? Kaiken. Mitä teillä on tekeillä? No ei meillä ole mitään tekeillä. Juu, ja se saa luvan loppua. Onko kaikki hyvin siellä, herra Garner? Kaikki isäsi elintoiminnosta eivät ole vielä sorkastuneet! Nyt mä kyllä näytän sille! Meri, hei, annetaan Stanleyn olla, Jouko. Jos joku saa painaa huulensa hänen huuliaan vasten, niin se olen kyllä minä. Voi usko, mitä kaikkia tässä talossa on tänään tapahtunut? Tämä on todella kovan omen koti. Ei kuulu meille. Mitä ihmettä sä oikein teet? Annan uintiopetusta.